Täällä paikan päällä Lontoon Olympiastadionilla 60 000 katsojaa ja satoja miljoonia ympäri maapallon tässä ja nyt tällä hetkellä miesten 100 metrin loppukilpailu. Kiinan Zhu Bingjian, oman kiinalaiskaartin ykkösnimi, ennätys 999. Euroopan ennätysmies, välierissä 10.09, Shimi Niko, Rion olympiafinaalin ainoa eurooppalainen, ja sitten Usain Bolt. Tutut elkeet. Takavuosina hän sanoi, minä olen valmis, oletteko te? Entä onko tämä nuori mies? Uransa ensimmäinen arvokisafinaali, 21-vuotias yliopistomestari Christian Coleman. Sitten Etelä-Afrikan kivenkovasta kaartista se kaikkein kirkkain, hiotuin timantti, Akani Simbine, Johan Blades. Maailman kaikkien aikojen toiseksi nopein mies, 969. Käytti tilaisuutensa Dehkussa 2011. 13 vuoden takainen olympiavoittaja. Helsinki 2005, kultaa 100 ja 200 metrillä. Ja sitten erittäin vakuuttavasti täällä tässä juostut brittien mestari, toinen eurooppalainen tässä loppukilpailussa, Reese Prescott. Kohta on se hetki, että voidaan nämä elkeet, nämä ilmeet unohtaa. Kohta on aika. Alle 10 sekuntia. Mitaliryhmä. Mitä tekee Zhu? Mikä tekee Prescott? Entä Simbine? Usain Bolt. Uran viimeinen startti. Henkilökohtainen sellainen. Haussa 4. maailmanmestaruus. Päästään matkaan. Erittäin hyvin lähtee Coleman. Ja Bolt jää. Kyllähän jää metrin verran. Minkälainen on Boltin loppuveto? Ehtiikö hän? Vai viekö Coleman mestaruuden? Ei! Se on Justin Gatlin! Se on Justin Gatlin, joka ottaa ykkössijan. Hän saa sen, mitä hän on. Vai menekö Colemanille? Katsoi, että Gatlin tulee lopun kaikkein parhaiten. Se on kuitenkin selvää, että Bolt on lyöty. Bolt on lyöty. Justin Gatlin, maailmanmestari Helsingistä 2005. Hän hiljentää, hän näyttää brittiyleisölle. Siinä on teille ja kumartaa saman tien suurelle mestarille. Ei päättynyt Usain Boltin ura kultareunukseen. Se päättyy tappioon miehelle, joka on ollut vuosien ja vuosikymmenten ajan hänen kovin uhkaajansa. Brittiyleisö, se on ymmällään. Coleman teki miehen työn, mutta Justin Gatlin, hänestä tulee historian vanhin 100 metrin maailmanmestari, 35-vuotias, Linford Christie aikanaan, Roomassa 87, oli 33-vuotias, mutta nyt Gatlin kirjoittaa historiakirjat uudelleen, ja se on kyllä, katsokaa häntä, me tiedämme hänen taustansa, 4 vuoden dopingpanna, ankara sellainen, suurista virheistä, mitä mies on matkan varrella tehnyt, se on ilman muuta selvää. Usain Bolt poistuu totta kai suuren mestarin elkein, mutta se 20. arvokisavoitto, se jäi tänään ottamatta. Olipa suurta draamaa. Tämän miehen kahden suuren voiton välillä on, kuvitelkaa, 13 vuotta. Ateenassa 2004, silloin oli vastustajana aivan toisenlaisia miehiä. Ja nyt 35-vuotiaana Justin Gatlin.